Pelipäivä. Pelipäivä. Tädi lähtee vähän pidemmälle pelimatkalle. Why? Olen just alkamassa rikkoon näitä munia. Ja tuli kysymys mieleen, miten sä hajotat sun kananmunat? Koska mulla on ehkä vähän erikoisempi tyyli. Mä en lyö reunaa, vaan mä tiputan sen. 20 senttiä tästä pannusta tiputan. Näin. Ja siinä. Mitä mä tarviin mukaan? Tää, okei. Okay. Mitä muuta mä tarviin mukaan? Kiitos. Tää on tosi outoa. Mä en niinku tiedä, mitä pitää ottaa mukaan. Siitä on hetki, kun mä oon viimeksi ollut vieraspelimatkalla. Eli mitä mä tarviin mukaan? On koriskengät. Headband, arm sleeve. On mukana. Towel. On mukana. Löytyy. Underwear. Wrap for the game. Juu. Miksi tää on niin tyhjän oloinen? Bussi on tän näköinen. Sillä mennään. Vai mitä Viliitsu? Juu. Morjesta. Tässä on siis 2 kerrasta. Yläkerta. Ja alakerta. Morjesta! Moro! Tervetuloa! Wow, chica, wow, Retkelle Äänekoskelle. No niin, sit mennään. Matka evästä. Let's go. Pelipäivä. Nyt on välineet. Jos haluat kontenttia, niin kuvaa kliivaa, että laita sen yleensä päälle. Ja nopea ost-est. Hei! Coachi! Coachi! Coachi näki! Ei! Mitä mä sanon? Joo. Joo. The product also has cookies and coffee. Nopea pysähdys ABC:llä lounastauko ja sit jatketaan matkaa. Ehkä pikku pelikone hetki myös. Katsotaan. Meillä on niin nuori joukko, että mä en tiedä saaks mä ketään tonne pelikoneelle mukaan. Onko se 18 Vili? Tuu pelaamaan. Mä rakkaudesta laulan, on siinä mies ja nainen, ohjan tähden alla, elä suomalainen. Mä heräsin tästä pikku päiväunilta ja takapenkki näyttää tuolta. Nyt mä tajun mitä kaikki vanhemmat äijät on täällä etupenkissä aina kattelut takaisin puristellen päätä, niin nyt mä huomaan sen, että mä oon se, joka puristelee täällä päällä. Mä oon siis joukkueen helposti vanhi. Opoja tähden alla, tää koti mulla. Thank you. Mulle tulee YouTubessa ehdotus, mä näin. Joo. Näin se toimii! Tein tupla platina biisi, sen nimi T-paita. Tein 20 tonnia T-paidan, mis lukee T-paita. Kasvoin isoks, mä kastelin oikeet pensaita. Nyt joka arkipäivä muistuttaa perjantaita. Painanut näit hommia, välillä ihan paskan. Tipuin maahan pari kertaa, otin käsil vastaan. Rundilla ABC tai sit nopea mäkki safka. Vieläkin tsekkaan, et meneeks mun kortti läpi kassal. Referees were calling a lot of touchy stuff, and we couldn't guard the way we normally guard with physicality, so we had to keep our hands off. Their best player, he got going a little bit, but we strung it together. Our guy Sean here hit 4 threes. He was cashing out today. He kept us in the game. We played harder than them in the second half. And, we came out on top, and it's not always gonna be pretty, y'all. It's not always gonna be pretty, but we gonna get this shit done. We gonna get it done. Yeah. All right. Yeah. Yeah.
trying to take my eyes off you, especially about the move. You wanna hold that tongue, you wanna hold that tongue, baby. This how they dance where he from. Oh Lord, you want all the girls to be my girlfriend, and so what's it? What's it for? What's it for? What's it for? Hei. Täältä löytyi tuttuja. Joo. Oliko hyvä peli? Oli ihan hyvä peli, kyllä. Oliko hyvä matka? Oliko lumista, kaunista? Kaunista, siis tosi kaunista oli joo, mutta lumistakin oli välillä. Pekka Pouta sanoisi, että en mäkään tiedä mitä se... Tuliko sä just kaapista? No, et vissiin, mutta pitäisikö sun mennä lukea sitä aapista? Suomen kieli ei sulla oikein suju. No, koita vaikka suomen puhua. Tässä viimeistään huomaa, että mä oon vanha. Tää näyttää kuin taisi jostain videopelistä. Ja tää on aika hienoa, että tässä on yläkerta. Vähän tää on niinku onnibussis. Ihan kuin ajais. Sitten vielä illalle tällaiset, tai loppubussimatkalle eväät. Antsa, musta tuntuu, että sä oot joka video, sä oot joka paikassa, missä mä oon aina. Mä otan tavoitteeksi, että mä asun joka ikisellä videolla niin kauan, kun sä pelaat Oulussa. Minä ja Antsa. Mun tutkapari. Suomi ja Antsa, maailman paskin bidebändi. Aletaan olemaan himas. Semmoinen päivä. Ei edes väsytä mut. Jalat vähän tuutis. Hyvää yötä. Ei kun. Tässä pitäisi vielä muuttokuorma bussin alta muuttaa kotiin. Katsotaan auttaaks äijät, mut sieltä tuli nyt viimeisiä muuttokuormia, kun äiti tuli kattoo matsiin niin Nokialta. Semmonen urakka vielä tähän myöhään yöhön. Ajattelen, että kello 1.30 pelin jälkeen lähet roudaa 4-5 äijän kaavia tollasta lastiin, semmonen 200 metriä. Ja sit vielä roudaat kaikki sisälle holkkariin. Juu. Noniin. Saaks nyt mennä nukkuun? Se olisi sitten sisustuspäivä. Mut toistaiseksi näyttää vielä aika toivottomalta. Mä ostin vähän uutta, kun Linsi sanoi, että se haluaa ostaa jotain uutta kahvia. Vanha ei enää kelvannut. Niin nyt mä hain tällaista. Tästä on puhuttu ja pitää kokeilla. Katsotaan, diggaako Linsi muumimukeista. Vihdoin päästään käyttämään myös niitä. Sä voit kommentoida, mitä kahvia kannattaa juoda. Kokeillaan Café Reykjavik. Vähän hedelmäisempi, vähän kevyempi. Ei oo semmonen ihan tiedätkö, office-pannukahvi, vaan vähän ehkä pehmeämpi. Mä haluan, että kahvi on niinku kahvia. Kahvin pitää olla semmonen Löfbergin kahvi. Ei oo yhteistyö. Mut mitä sä juot? Mitä te juotte? Ooh, this is really good now with some sugar. Paljon murheiksi ei nukuta, beis on mun huono tapa. Mulle ei ihan vitun samaa, pidä mieleen ihan rahaa. Tää bileet jatkuu myöhään, taida petä, anna palaa. Hangon sut vaan tänä yönä, hangon sua vaan koko ajan. Huomaa. No niin, ja sitten alkaa olemaan sisustus aika lailla valmis. Eli nyt on esittelyn paikka. MTV Cribs. Mitä täältä löytyy? Ensinnäkin tehtiin ratkaisuja, vähän pientä kasvia sinne kulmaan ja rahito meidän sohvalle, lamppu, annettiin tommonen musta varjola, verho siihen, imee vähän valoa. Sitten me löytyy täältä pari kasvia lisää ja vähän pienempi valo. Aika semmonen rauhallinen tunnelma. Tänne tulee vielä yksi verho, sivuverho. Tohon antaa vähän aksenttia meidän olohuoneelle, mutta tällainen olohuone tuolla takapihalla. Meidän neidillä on lumileikit menossa. Totta kai pistettiin myös jääkaappi kuntoon. Tällä kertaa kyllä vaan ulkopuolelta. Otetaan Ada-huone ensin. Otettiin vähän mattoa ja siellä on Elsa
petikuteet, vähän kirjahyllyä. Ada tykkää lukea paljon kirjoja ja kokkailla meillä vähän ruokaa. Sitten mennään meidän huoneeseen. Mä halusin tehdä tänne semmoisen lämpimän, rauhallisen fiiliksen ja mä koen, että mä sain sen ihan hyvin hoidettua. On se. Tää on rauha, tää on tasapaino. Tää on chill.